Joo. Loistava. Siinä on vipstakkiakin aika lailla. Ajoneuvo on nouse. Nyt kun on tämmösiä lyhkäisiä reissuja, niin ei paljon kasvaa. Noin, ettei sattu se silmille maassa. Tästä on tosta ja pidempään tosta. Kerkeen kun on töissä. Kuullaan kun on soundit. Paine on kaasuissa nyt. Ilmajärjestä päälle. Mikähän taika tuo? Hei, otetaan bensapumppu. Kerran tohta. No niin, varmaan ettei tukehdu siellä, kun sauhua tulee. Mitähän mä nyt tekisin seuraavaksi? Vaikka... Siinä on paljon vaihtoehtoja. Jotain nappeja. Erkki, jotain nappeja sun, missä tuossa on laittelen. Kyllä, jotakin nappeja päälle. Kai niistä joku toimii kuitenkin. Joo. Kaikki on energia käynnisty, mikä nyt on. Kohta jo sähköä. Mitä ei koneessa on tässä? Kuinka se oli se on? Kallista on